Perjantai huomenta. Penni söimään. Koirien aamupalat menossa. Vointi ihan energinen. Paaperolla ei ainakaan vielä näytä kipeältä. Paaperot on selvinnyt sille aika helpolla tuossa. Ei nyt eilen illalla annettu kuumelääkettäkään yöksi ja yö meni ihan kohtuu hyvin. Itellä räkää riittää, edelleen olen tukkonen. Kyllä tää tästä. Anna sen nyt syödä. Tekis mieli tehdä toi ylkkyviestejä tulee ihan hirveästi. Tekis mieli tehdä toi koronatesti vielä, että olisiko jo negatiivinen, mutta... Niinhän se on oma ruoka täällä. Mutta mitäpä sitä tekee, kun on kuitenkin oireita, niin ei se mitään muuta. En mä voi mennä mihinkään perhotaukokauppaan. Tervetuloa meidän koronapäivän 6. Taaperon koronapäivä 3 ja koululaisen koronapäivä 2. Taas satanut. Hyvä tähe. Siis paljonko sitä on satanut? 10 senttiä. Vielä mahtuu ylöspäin, on tilaa. Aamupuuro hetki. Taaperosi on mango. Edelleen tää äänimaailma. Mulla räjähtää pää, kun ei ole hiljasta. Mä nyt mietin tää koronapäiväkirjaa. Nyt on 6. päivä, niin huomenna on 7. päivä. Se saa olla viimeinen tätä, että viikon seuranta niin kuin minun koronaoireita. Tässä nyt muut sairasteli ja sairastaa, minkä sairastaa. Onks sulla vainu taas niin kuin ulos? Kauheita keliä. Noi. Siellä pikkainen myräkkä tuolla ulkona. Nyt on syöty ja tiskattu ja tuossa tiskatessa mieti, että sitä jatkoa. Mitä sä nyt haluut? Voi. Sitä jatkoa, että mitä mä tuotan tänne kanavalle jatkossa. Korona loppuu aikana, jokainen meistä perheenjäsenestä siitä toivottavasti ainakin tervehtyy. Teekö mä sitten ihan normisisältöjä? Ja miten tiuhaa? Kerran viikossa. Se on kaksi. 3. 4. Se riittää. Se. Kiitos. Laura keitti kahvi. Sitten meillä alkaakin olla päiväuniaika täällä. Muumiseikkailuja ja mulla olisi näitä lääkehoidon käsikirjaseikkailuita. Tuikki. Mä katsoin nyt. Ei laulua. No miten sä alat nukkuu? Oot sä nukkua, sä äiti laittaa vaan silmät kiinni. Kokeilla. Ei kokeilla. Alkohan se lopultaan nukkumaan. Kello on, nyt tulee 20:03 ja kävin tuossa vähän heittelee lunta rappusilta, kun Taaperonen nukahteli. Kun on siis tuulen kanssa tolleesti kerääntynyt, niin hyvä, että saa ulkove auki, kun niin paljon pakannut sitä lunta siihen. Mutta huomasta mun kunto oikeastaan niin kuin, ei mitään. Kyllä tää korona on niin kuin vaikuttanut. Mä en edes yrittänyt tehdä mitään tuollaista fyysistä. Jos ajattelee, että mä 1,5 vuotta sitten harrastin vielä kestävyysjuoksua, niin nyt musta tuntuu, että jos mä juoksin 5 metriä, niin mun on ehkä istuttava maahan. Siis tää yllätti. Taitaakin tää koronasta toipuminen olla vähän pitempi prosessi. Ei muuta kuin huomiseen.